Moi katsoja! Tämä on siis mun ensimmäinen video tästä arkeologian popularisointivideosarjasta. Ja mä olin siis tosi innoissani, kun mä kuulin tästä kurssista mun yliopistolta, minkä nimi on arkeologian popularisointi, koska musta tuntuu, että on hirveän tärkeä aihe. Ja arkeologit ei kiinnitä tarpeeksi huomiota siihen, että me oltaisiin tekemisissä ihan tavallisten ihmisten kanssa. Arkeologit on enimmäkseen tekemisissä muiden arkeologien kanssa ja sitten se johtaa siihen, että tosi monet ihmiset on hämmentyneitä siitä, että mitä se arkeologia oikeastaan on. Multakin on kysytty, että onko se sellainen geologi, että tutkinko mä toisin sanoen kiviä. Tai sitten tosi monet olettaa, että mä tutkin dinosauruksen luita. Eli nyt selvennyksenä, niin ei, arkeologi ei tutki dinosauruksen fossiileja, se on paleontologi. Ja mitä arkeologit tekee, niin me tutkitaan ihmisten historiaa ja esihistoriaa. Ja toisin kuin historioitsija, niin me ei tutkita tekstilähteitä, vaan me tutkitaan materiaalisia lähteitä, eli esineitä, eli miten arkeologit sanoo, niin artefakteja. Eli toisin sanoen arkeologit kaivaa maasta niitä nuolenkärkiä tai vaikka muinaisia hiilenpalasia tai savitiivistepalasia tai mitä tahansa ihmisten jättämiä jälkiä tai esineitä, mitä voi löytyä sieltä maasta, ja me sitten analysoidaan niitä. Ja se syy, miksi mä haluan tehdä näitä videoita, tai isoin syy sille on oikeastaan se, että musta tuntuu, että tätä keskustelua hallitsee aika paljon niin sanottu pseudoarkeologia, mikä johtuu mun mielestä ihan vaan siitä, että arkeologit tekee niin vähän tätä popularisointia, että sitten NS-oikeiden arkeologien paikan ottaa ihmiset, jotka keksii vaan juttuja, jotka on siis tosi siistiä ja kiinnostavia juttuja, mutta ne ei perustu tieteelliseen tietoon, vaan ne näyttää siltä, että ne perustuu tieteelliseen tietoon. Et toisin sanoen pseudoarkeologi päätyy johonkin johtopäätökseen tai päätelmään, ja sitten ne haluaa perustella sitä muka tieteellisesti, ja se näyttää tosi vakuuttavalta ja tieteelliseltä, mutta sitten jos sitä tarkistelee, niin kuin, miten arkeologit tekee ja miten ylipäätään akateemisessa maailmassa tehdään, että niitä vertaisarvioidaan niitä asioita, että joku toinen tutkija sitten voi vapaasti kritisoida sitä toista tutkimusta, niin sitten tässä oikeassa akatemiassa käydään niin kuin keskustelua eri tutkijoiden välillä, kun taas sitten pseudoarkeologi voi oikeastaan vapaasti sanoa ihan mitä ne haluaa ja sitten perustella sitä näennäisesti tieteellisesti, mutta sitten jos sitä oikeasti tutkii itse sitä samaa aihetta ja jos sitä vähänkin kriittisesti tarkastelee, niin se ei pidäkään paikkaansa. Niin kuin esimerkiksi joku pseudoarkeologi saattaa löytää jonkun vanhan rakennuksen jäänteet metsästä. Ja se näyttää tosi supervanhalta. Siinä on jotain rikkoontuneita, tosi vakuuttavan näköisiä kiviä ja ihan selkeästi jonkun rakennuksen perustat. Ja sitten päättelee, että hei, tässä on Väinämöisen hauta. Ja sitten tuleekin siitä tulee iso juttu. Siitä kirjoitetaan jotain blogeja nettiin ja tehdään TikTok-videoita, mitkä saa miljoonia katsojia, että Väinämöisen hauta on nyt löydetty. Ja sitten tuleekin joku paikallinen isäntä, joka tietää sen tietyn rakennuksen jäänteet ja sanoo, että joo, että tämä on vuonna 1987 puretun mun isän vanhan saunan rauniot. Ja siis jos joku olisi vaan kritisoinut tätä alkuperäistä väitettä ja tehnyt jotain tutkimusta, esimerkiksi arkeologiset kaivaukset sinne, niin ihan varmasti voitaisiin päätellä, että ei tämä ollut mikään tuhansia vuosia vanha Väinämöisen hauta. Mutta sitten se ongelma pseudoarkeologiassa on, että ihmiset voi tehdä mitä villimpiä väitteitä, mitkä kuulostaa tosi vakuuttavilta, mutta sitten siinä ei ole mitään oikeaa perustetta taustalla, että ne on vaan oikeastaan tarinointia sitten. No mitä se arkeologin työ sitten käytännössä on? Niin se on ensinnäkin sitä, että me etsitään niitä arkeologisia kohteita maastossa. Eli toisin sanoen inventointia. Ja se tarkoittaa sitä, että me kuljetaan kirjaimellisesti kilometrien säteellä jollain alueella
ja järjestelmällisesti etsitään arkeologisia kohteita. Ja tässä voi olla perusteena sille, että mistä me etsitään niitä arkeologisia kohteita, niin voi olla jotain historiallisia karttoja vaikkapa lähteenä, mistä me katsotaan, että ahaa, tuolla tähän historialliseen karttaan on merkattu tämä vanha torppa tai joku muuri tai jotain, ja sitten lähdetään sinne paikalle etsimään sitä. Esimerkiksi kivikautisia kohteita etsitään edelleenkin näiltä muinaisrannoilta, kun Suomessa tämä, niin kuin saattaa ehkä muistaa maantieteen tunnilta, niin tämä Suomen rantaviiva on muuttunut ihan hirveästi eri aikakausina tämän maan kohoamisen ja siis jääkauden jälkeisen kaiken tapahtumien seurauksena. Niin sitten esim. Sisämaastakin voi löytää näitä muinaisrantoja ja sitten nämä kivikautiset asumukset on yleensä siellä sen muinaisrannan kupeessa. Sen takia, koska ihmiset on käyttänyt niin raskaasti näitä vesireittejä ja sitten toisaalta kalastanut pääosin hirveästi. Ja no, nykyisin on alkanut löytyä näitä kivikautisia kohteita muualtakin, mutta sitten pääperiaatteena on se, että sillä on aina joku peruste, että miksi arkeologi menee etsimään sitä tietyltä paikalta. Nykyisinhän on kaikenlaisia teknologisia vempeleitä, joilla voi löytää näitä arkeologisia kohteita. Eli nykyisin tosi usein käytetään niin sanottua lidaria. Ja tämä lidar siis tarkoittaa semmoista lasertykkiä tai semmoista laserkonetta, mikä ampuu ilmasta laserin maahan, joka sitten heijastuu takaisin siihen koneeseen. Ja siinä voidaan sitten mitata se koneen tai sen asia, mikä lentelee siellä ilmassa, etäisyys maan pinnasta, jolloin sitten kaikki tosi pienetkin poikkeamat siinä maan pinnan muodossa näkyy siinä lidar-aineistossa. Ja tälleen voi löytää ihan mitä vaan niin kuin jostain vanhoista talonraunioista, ihan johonkin pitkospuihin suolla, tai sitten voi löytyä vaikka hautaröykkiöitä ja hiilimiiluja ja ihan mitä tahansa. Ja nämä on sitten helpottanut tosi paljon sitä inventointityötä. Mikä sitten arkeologia oikeastaan kiinnostaa, että mikä on se muinaisjäännös, niin se määritellään ihan suoraan laissa. Eli Suomessa esimerkiksi on tämä muinaisjäännöslainsäädäntö, joka on museoviraston määrittelemä ja siis tietenkin poliittisesti ja hallituksen kanssa sovittu. Ja tämä on muuttunut ihan vasta niin kuin muutama vuosi sitten. Eli toisin sanoen tässä on määritelty, että mitkä ihmisen menneisyyden jäljet on muinaisjäännöksiä ja mitä tulee siis suojella. Ja siinä on määritelty ihan tarkoin se, että minkä ikäinen torppa on vaikkapa muinaisjäännös ja niin edelleen. Ja sitten kun se joku muinaisjäännös tai muinaisjäännöksiksi oletettu asia löytyy, niin sitten siellä pitää tietenkin pitää kaivaukset. Nykyisin aika harvoin saa tehdä kaivauksia tai saa rahoitusta kaivauksille pelkästään, koska sä arkeologina oot kiinnostunut jostain tai haluat tutkia jotain asiaa. Et yleensä nykyisin nämä on niin sanottuja pelastuskaivauksia. Eli yleensä muinaisjäännöksiä kaivetaan vaan, jos on joku maankäyttöprojekti, niin kuin vaikka rakennetaan tie, ja sitten siellä tiedetään, että hei, tässä on muinaisjäännös, että se pitää pelastaa, niin kuin muinaisjäännöslainsäädäntö vaatii, että ne pitää tutkia, niin sitten se tien rakentaja tai se rakennuttaja kustantaa ne kaivaukset. Ja miten tämä kaivaus sitten niin kuin käytännössä tapahtuu? Niin me ensin poistetaan pintamaa, mikä tarkoittaa sitä, että lapiolla tai jollakin jopa niin kuin kaivinkoneella otetaan sitä pinnalta se luonnollinen maa, missä ei ole näitä ihmisen jäännöksiä, mitkä meitä kiinnostaa arkeologisesti. Eli siellä saattaa olla jotain niin kuin pullonkorkkeja tai jotain vastaavia, mutta se mitä me etsitään sieltä, niin se on se joku muinaisjäännös ja nämä niin sanotut kulttuurikerrokset. Eli jos on vaikkapa punamultahauta, niin sitten me kaivetaan se pintamaa siitä tosi varovasti siihen pisteeseen asti, että sitä punamultaa, se on niin kuin näkyvillä se punamulta siellä
Nämä punamultahaudat on siis tämmöisiä kivikautisia hautoja, missä näkyy tätä punamultaa, koska se oli tosi rituaalisesti merkittävä asia, että laitetaan sinne hautaan tämmöistä punamultaa. Eli taaskin, niin arkeologi kaivaa maata järjestelmällisesti. Eli ei voi vaan kaivaa random kuoppaa ja kasata maa siitä kuopasta läjään ja sitten etsiä sieltä jotain savisirpaleita tai jotain muita artefakteja ja sitten sanoa, että hei, nyt on työ tehty, olen saavuttanut arkeologian, vaan sitä kaivetaan järjestelmällisesti, yleensä kerroksittain, eli otetaan joku vaikka 2 metriä kertaa 2 metriä alue, mistä on otettu se pintamaa pois, ja sitten lähdetään lastalla kaivamaan. Lasta on siis tämmönen, se näyttää niin kuin joltain, jos oot ehkä käyttänyt jossain rakennustyömaalla tai nähnyt jossain, kun puuhapete laittaa laastia johonkin, niin se käyttää semmoista lastaa. Niin periaatteessa se on sama esine, mutta sitä käytetään vaan tässä tapauksessa sen maan kaivamiseen. Tietenkin jos joku on ihan älyttömän hyvä arkeologi, niin se voi myös kaivaa vaikkapa lapiolla tai oikeastaan ihan millä vaan, kunhan se on järjestelmällistä ja silleen tarkasti se 10 sentin kerros kerrallaan. Ja heti kun sieltä tulee jotain löytöjä, niin se olisi tarkoitus dokumentoida siinä sijainnissa, mistä se löytyy. Ja yleensä sen löydön sijainti otetaan laitteella nimeltä takymetri, jolla se mitataan niin kuin tarkasti ja se menee suoraan tämmöiseen sähköiseen tietokantaan, mistä se voidaan sitten myöhemmin laittaa suoraan tietokoneella kartalle siitä kaivausalueesta, mistä näkyy sitten, että mistä mikäkin asia on löytynyt. Ja sitten kun ollaan kaivettu tälleen kerros kerrokselta, niin se maa dokumentoidaan. Eli koko ajan otetaan kuvia ja joskus piirretäänkin kuvia siitä, että miltä se kaivausalue näyttää, minkälaisia kerroksia sieltä tulee esille. Ja sieltä tulee sitten näitä niin sanottuja arkeologisia ilmiöitä, mitkä tarkoittaa sitä, että siellä on jotain värjäymiä tai jotain erikoisen näköistä maata, joka kertoo jotain ihmisen toiminnasta. Siellä saattaa esimerkiksi olla hiiltä tai jotain muuta, mikä kertoo, että siellä on vaikka poltettu asioita tai ihan sama mitään, mutta ne kertoo aina, että mitä siellä on se ihmisen toiminta sitten ollut, että onko siellä ollut joku talo, onko siellä ollut liesi, mitä ihmiset on käytännössä tehnyt siinä paikalla. Ja se näkyy sitten vaikkapa tiettynä värjäyminä siellä maaperässä. Ja tässä arkeologiassa on sitten se ajoittamisen periaate perustuu niin sanottuun stratigrafiaan, mikä tarkoittaa sitä, että on niin kuin, maa menee tälleen kerroksittain. Ja tietenkin se kerros, mikä on niin kuin ylimpänä, niin se on se nuorin kerrostuma. Ja sitten periaatteessa se menee tälleen kerros kerrokselta, mutta sitten varsinkin kun ihminen kaivaa siellä maassa, niin se tietenkin sitten rikkoo sitä stratigrafiaa. Ja sitten ne ilmiöt monesti on tämmöisiä, niin kuin vaikka joku kellarikuoppa tai joku, niin se voi mennä hyvin syvällekin sinne kerrostumaan se joku ihmisen tekemä poikkeama semmoisena niin kuin kuoppana siellä. Ja arkeologi voi myös kaivaa, niin kuin usein tehdään vaikka kaupungeissa, niin tällainen ilmiö kerrallaan, että sen sijaan, että kaivetaan kerroksittain ja dokumentoidaan sitten, niin voidaan kaivaa tämmöinen kokonainen ilmiö ja sitten dokumentoida. Ja sitten mitä arkeologit tekee, niin me kaivetaan käytännössä pohjamaahan asti. Eli ensin siinä on se pintamaa ja sitten siellä ihan alimpana tulee vastaan pohjamaa, mikä tarkoittaa sitten vastaavasti sitä, että siinä pohjamaassa ei enää ole sitten sitä ihmisen toiminnan jälkiä, mikä tarkoittaa sitä, että se on käytännössä luonnollista maata. Ja mä teen myöhemmin videon sekä siitä, että miten tämä inventointi tapahtuu käytännössä, kun mä itse menen oikeasti inventoimaan tonne maastoon tässä keväämällä. Ja sitten mä myöskin pidän pienet kaivaukset tässä, niin mä teen siitäkin sitten videon, että miten nämä kaivaukset menee niin kuin askel askeleelta eteenpäin. Ja se syy, miksi tämä kaikki pitää dokumentoida niin tarkasti, että miksi meidän pitää tietää tasan tarkkaan se, että mistä se joku asia on löytynyt, johtuu siitä, että arkeologia oikeastaan kiinnostaakin enemmän se, että mistä se joku asia on löytynyt, mihin se sijoittuu siinä stratigrafiassa, mihin kerrokseen se sijoittuu.
koska siitä me oikeasti saadaan se tieto. Eli toisin sanoen, jos kaivaa vain kuopan ja sitten ottaa sieltä kaikki artefaktit pois, niin me käytännössä menetetään kaikki se tieto siitä, että mitä me oltaisiin voitu saada niistä artefakteista. Et kyllä niitä voi verrata muihin artefakteihin, mitä on löydetty muilta kaivauksilta, mutta me mieluusti halutaan tietenkin se maksimaalinen tieto siitä kohteesta, mitä me voidaan saada. Eli miten me saadaan tämä tieto siitä artefaktista, niin on se, että mihin kerrokseen se sijoittuu siellä stratigrafiassa. Eli jos toisin sanoen meillä on vaikkapa savenpala, mitä ei voi ajoittaa niin sanotulla radiohiiliajoituksella. Siis tämä radiohiiliajoitus on sitä, että kun meillä on jotain orgaanista materiaa, niin kuin vaikkapa pala hiiltä tai palanutta luuta tai jotain, missä on hiiltä, mitä on niin kuin orgaanisessa aineessa, niin siinä hiilessä on se tietty puoliintumisaika, joka voidaan sitten kemiallisesti mitata, että käytännössä melko tarkasti voidaan päätellä, että miten vanha se joku orgaaninen aines on. Ja sitten jos me ollaan saatu jollekin ilmiölle tai jollekin kerrokselle siellä stratigrafiassa tällä tavalla tarkahko ajoitus on yleensä niin kuin se heittää 50 vuotta noin puoleen toisin. Eli niin kuin arkeologian mittapuulla melko tarkasti saadaan se ajoitus, niin me voidaan siitä sitten päätellä, että miten vanha se savipalanen on, joka on löytynyt sitä samasta kerroksesta. Eli tässä tulee just se, että mistä me ollaan löydetty se tietty asia, niin se tulee hyvin relevantiksi. Mutta jos me ei olla saatu tätä tietoa, jos me ei tiedetä sitä, että mistä se on tarkalleen löytynyt, niin toinen tapa, miten me voidaan saada tietoa näistä artefakteista, on niin sanottu typologia, minkä mä mainitsin jo tuossa aikaisemmin, että me voidaan vertailla näitä eri esineitä sen tyypin perusteella. Eli arkeologiassa on aina niitä esinetyyppejä, jotka kuuluu johonkin tiettyyn arkeologiseen kulttuuriin. Eli arkeologinen kulttuuri ei ole niin kuin mitä se nykyään on arkikielessä, että kulttuuri on vaikka elokuvat ja teatteri ja opera ja jotain tämmöistä, vaan arkeologiassa kulttuuri on se tietty ihmisryhmä tai kansa, joka on käyttänyt sitä tiettyä esineistöjen tai artefaktien kokonaisuutta. Eli se tietty kulttuuri on käyttänyt, me tiedetään siis, että se tietty kulttuuri on käyttänyt näitä tietynlaisia esineitä. Ja sitten senkin avulla me voidaan niin kuin verrata ja antaa tietyille esineille ja esinetyypeille joku ajoitus, koska se on todennäköisesti tämän tietyn kulttuurin esine tai siihen kulttuurin kuuluvan väestön esine, jotka taas se kulttuuri ajoittuu tähän tiettyyn aikakauteen. Ja sitten tähän arkeologiseen kulttuuriin kuuluu myös muunlaisia kulttuuripiirteitä, että se ei ole pelkästään ne esineet, että myös joku tietynlainen hautausperinne voi vaikka olla osa sitä arkeologista kulttuuria. Eli toisin sanoen, jos me löydetään vaikkapa joku kivityökalu jostain tietystä kerroksesta, ja sitten sitä samasta kerroksesta löytyy savipalanen, joka on typologisesti ajoitettu vaikka varhaismetallikautiseksi, niin me voidaan päätellä sitten, että se tietty kivityökalu on myöskin varhaismetallikautinen. Ja nykyisinhän tämä kaikki tehdään sitten lopulta digitaaliseksi, eli kaikki nämä aineistot, mitä kerätään, jos vaikka tehdään jotain piirustuksia niin kuin ihan kynällä paperille siellä kaivauksilla, niin tämä pitää sitten digitoida. Ja kaikki tämä tapahtuu niin sanotussa jälkitöissä. Eli silloin kun on tehty kaivaukset, niin sitten mennään johonkin labraan tai niin kuin yliopistolle tai ihan sama minne, mutta siis kirjoitellaan kaikki, mitä on löydetty ylös ja kaikki tulkinnat, mitä siitä tehdään ja myöskin tietenkin analysoidaan niitä löytöjä laboratoriossa, jos on aikaa. Aika harvoin nykyisin on sillekään aikaa, varsinkin kaupallisilla kaivauksilla. Ja sitten tämän perusteelta laaditaan raportti sekä silloin, kun mennään inventoimaan, että myöskin silloin, kun oikeasti kaivetaan jotain, joka sitten lähetetään museovirastolle. No niin, eli tässä oli siis pähkinänkuoressa, että mitä se arkeologityö on. Eli se on siis sitä inventointia, eli niiden muinaisjäännösten järjestelmällistä etsimistä maastossa. Ja sitten se on kaivausten tekemistä, eli näiden muinaisjäännösten ylös
kaivamista taas järjestelmällisesti. Ja sitten näitä jälkitöitä, eli kaiken tämän tiedon syntetisointia ja raporttien näpyttelyä ja niin kuin kaiken sen tiedon analysointia, mitä muut on saanut aikaan kaivauksilla. Ja sitten tietenkin se on myös tätä arkeologian popularisointia, mikä on hyvin tärkeä asia, mikä jää aika paljon vähälle huomiolle nykyisin. Mutta mä haluaisinkin kysyä sulta, katsoja, että tiesitkö sä jo kaiken tämän? Oliko tässä mitään uutta tietoa sulle ja oliko tämä arkeologin työ sulle selvä homma vai opitko sä jotain uutta tässä? Ja laita ihmeessä kommenttia, jos sulla tuli mitään kysyttävää. Ja niin, jes. Tästä kai me lähdetään sitten eteenpäin ja seuraavan videon aiheena tosiaan sitten tämä pseudoarkeologia, niin joo, no niin, jes, moikka.